Eli Rami halusi Flora Fauna jaksolle 20, niin laitetaan antennit ensin Eurooppaan. Tässä on 10 ja 40 antennit, sitä ei tarvitse käyttää. Tässä on 20 piimiä, niin pannaan tää suuntaan 244 astetta. Suunnilleen kaakkoon, niin pannaan se etelään. Niin nyt meillä on 20 on 3 mastossa antenneja ja ne kaikki on Eurooppaa. Joo. Ja 20 antennivalitsin on täällä, niin Rami pääsee valitteen mitä mastoa se haluaa käyttää. Joka mastossa on stakki. Tuossa mastossa on 3 piimiä ja näissä mastoissa on 2 piimiä vaan. 20 siis. Niin, eli tää on tämmönen melkein portaapeli puistoasema. Tää on kannettu tänne. Ja sitten me mennään 1, 4, 2, 4, 5. Se sanoi, että se lähti tosta. Se on siellä jo. No niin. Selvä. Okay, Michael, Delta Juliet 1 Alpha Echo 5 and 9, thank you, 44, number 1. With 1 Sierra Kilo Whiskey, 1 Sierra Kilo Whiskey. Okay, Florida 1 Sierra Kilowatt Whiskey 5 and 9 QSL. Thank you, 44, number 1. Delta Lima 1, Delta Alpha Zulu 5 and 9. Thank you, 44, number 1. Ontario Kilo 1 Fox Hotel India 5 and 9 QSL. Thank you, 44, number 1.